Moi, ja tänään me tehdään Lontoon ostokset video, koska te olette pyytäneet tätä niin paljon. Joten aloitetaan. Eli ensimmäisenä mulla on tämmönen perustuopihuivi New Yorkerista. Sitten mulla on tämmönen kollegepaita Market Spencerista. Tässä on kaikenlaisia tällaisia glitter- ja lankakuvioita. Tää on tosi kiva. Sitten perussukkia tietysti, koska perussukkia ei ikinä voi olla liikaa. Ja nyt tulee mun yksi lemppari. Siis tää on mun ehdoton lemppari. Tämmönen mekko. Ja tää on niinku the best. Ja tässä on sitten tämmönen huppari. Siis mä ihastuin tähän heti ensisilmäyksellä. Mä en tiedä näettekö mitä siinä lukee. Mutta tää on tämmönen tosin musta tämmönen legginsipaita, jossa on huppu. Ja musta on tosi kiva. Ainakin itsestäni. En tiedä, jos joku teistä ei tykkää. Ja sit mä en tiedä, tästä ei täällä näkyy. Mutta Adidaksen kassi, tämmönen Matilda mun tanssiin. Ja vähän kaikkea. Ja tässä samalla tulee kuukauden suosikit. Eli mulla on täällä tämmönen hymykirja. Täällä on vähän kaikkea tällaista sarjoja. Ja tää on ollut tosi kiva. Sitten odottakaa hetki. Siis mä en niinku tiedä mistä näitä voi ostaa, mutta mä voitin nää Pariisista. Nää on tämmösiä puhelimen näytönpuhdistusliinoja. Ja sitten mulla on 2 tällaista munaharjaa. Ja niin heippa ja kiitos, että katsoit sen videon ja nähdään ensi videossa. Moikka!